Hei! Elokuussa 2023 lanseerattu uutuussarja Hollap on kotoisin Los Angelesista, Kaliforniasta. Sarja on vegaaninen ja todella herkullinen uutuus. Se sisältää 5 muotoilutuotetta. Nämä 2 mattapomadea, toinen vahvemmalla pidolla ja toinen keskivahvalla pidolla. Sitten löytyy myöskin vesiliukoinen pomade voimakkaalla pidolla ja sitten löytyy öljypohjainen pomade. Tosiaan jättää sen rasvasemman lopputuloksen. Lisäksi tähän sarjaan kuuluu Grooming Tonic muotoiluneste. Tämä toimii erinomaisesti föönauksen alla. Aivan mahtava tuoksu tulee tästä. Ja myöskin voi ihan kevyenä tuotteena viimeistelyssä käyttää. Toimii hyvin esimerkiksi asiakkaille, jotka ei tykkää käyttää hirveästi tuotteita. Kannattaa käydä katsomassa lisää meidän osoitteesta komeastock.fi.